Cameron päällä. Hyvä. EK2 Special Stage 2 in Joensuu, 2013. Have a good one. Thanks. Mate. Same tujuu. 20 sekuntia. Kaksataa. Pikkunyppy. Täys 100. Pikkunyppy 100. Pikkunyppy 8. Pitkä nyppy 3 huomio. Vasen eri yli pidä. Lopuksi vasen laita ja oikein nopea pidä. Sisästä. Ja vasen K-sumppu. 4. Oikein helppo yli. Ja vasen helppo yli mene. Sumppu 7. Oikein K lopuksi yli mene. 3. Pikkunyppy. Ja vasen täys miinus yli risteyksen. 3. Lyhyt vasen ja pikkunyppy 2. Lyhyt oikein nopea yli. Ja vasen täys miinus. 4 ylös. Ja nyppy hyppää ja nyppy täys 2. Pikkunyppy jatkuu oikein helppo sisästä yli. 2. Nyppy täys 100. Huomio, rytky ja pitkä nyppy jarru. Jatkuu paha ales oikein nopea putoo. 2. Lyhyt vasen helppo. 3. Vasen nopea plus yli lopuksi pidä. Ja pitkä oikein helppo. Pidä sisästä. Ja lyhyt vasen 3. Oikein helppo aukee mene 100 suoraksi. Lyhyt vasen yli. Ja oikein eri yli. Jatkuu lyhyt oikein eri lopuksi yli pidä 2. Pitkä vasen K kirraa lopuksi yli. Pitkä vasen K kirraa lopuksi yli. Varo. 6. Oikein täys miinus yli. 4. Lyhyt oikein K mene. Ja pitkä vasen täys miinus lopuksi yli. Ja nyppy täys 2. Nyppy keskeltä täys 2. Ja iso nyppy täys 2. Nyppy täys 120. Ja pikkunyppy lyhyt oikein K yli. Ja vasen helppo. Jatkuu vasen K yli sumppu. Ja oikein helppo. 4. Nyppy lyhyt oikein eri yli pidä ja vasen nopea tiukka yli aluksi. 3. Oikein helppo yli. Pidä mene. Ja pitkä vasen täys lopuksi vasen laita. Ja lyhyt oikein eri sumppu. Ja vasen täys miinus. 100. Nyppy täys 100. Vähän linjaa pitää ottaa ensi kerran paremmin tohon. Lyhyt vasen 3. Oikein K miinus. 2. Lyhyt oikein pidä ja pitkä vasen K kirraa sumppu. 3. Vasen nopee. Tuolta. 2. Oikein eri. 2. Huomio. Lyhyt oikein K yli pidä ja lyhyt vasen K sumppu käännä. 2. Pirun pitkä oikein K aukee. 7. Vasen helppo mene 100. Oikein eri. Jatkuu ylös. Lopuksi yli nyppy oikea laita. Ja vasen täys miinus. Huomio 3. Nyppy sido pidä. 3 lyhyt oikein hidas. Sisästä pidä. Ja vasen helppo. Mene 5 pitkä vasen K lopuksi yli pidä. 8 ylös. Lyhyt oikein eri. Jatkuu lyhyt oikein K pidä. Ja piru pitkä vasen eri lopuksi yli pidä sisästä. Ja oikein täys miinus.
5, pikkunyppy 4, oikein nopee. Toistan oikein nopee. Sisästä 2, lyhyt oikee. Ja vasen täys miinus yli, jatkuu pitkä vasen eri, yli 2 lypyn, lopuksi suppu 3. Oikee helppo ylipidä ja vasen täys miinus yli, oikee laita 3. Vasen eri, lopuksi ylipidä 100. Nypyltä oikein nopea risteys, putoo 5. Huomio nyppy 3 talolta, pikkunyppy oikea laita oikealle pidä, vasen hidas putoo ahdas. Tää oli tosi Yes. paha. 100. Nyppy täys 6. Oikee eri miinus yli pidä sisässä. 5. Lyhyt vasen, jatkuu vasen eri mene. 8. Pitkä nyppy. Vasen laita pidä. Ja pikkunyppy 2 nyppy ja oikee hidas. Oikee hidas tuolta. 3. Nyppy lyhyt oikee 2. Vasen nopee yli pidä. Huomio 2. Oikee eri yli sisästä pidä. 2. Vasen hidas risteys. Takavino. 5. Ajava. No. Nyppy täys 2. Pikkunyppy jatkuu oikee helppo ylimene. 2. Palaaks tää auto? Joo. Tää? Jotain tässä on. Vittu kun pääsis tuon. Tää on tulessa. Nyt seis, jos Tässä on fire button. Painanko? elä, paina.